Valmiina lapset! Ollaan kapteeni! Mä en kuulu! Ollaan kapteeni! Kenan annasmerkissä asua saa? Whobob, mikä se nyt oli? Senkäntäinen on ja arvaamaton! Whobob, mikä se nyt oli? Vanha Whobob, suoja vai mikä se nyt oli? Whobob, mikä se nyt oli? Nyt mukaan siis muun näin seikkailujaan! Whobob, mikä Valmis? Se nyt oli? Whobob, mikä se nyt oli? Vai mikä se nyt oli?